10 käskyä. Ensimmäinen käsky. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Sinulla ei saa olla muita jumalia. Toinen käsky. Älä käytä väärin Herran, Jumalasi nimeä. Kolmas käsky. Pyhitä lepopäivä. Neljäs käsky. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Viides käsky. Älä tapa. Kuudes käsky. Älä tee aviorikosta. Seitsemäs käsky. Älä varasta. Kahdeksas käsky. Älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi. Yhdeksäs käsky. Älä tavoittele lähimmäisesi omaisuutta. Kymmenes käsky. Älä tavoittele lähimmäisesi puolisoa, työntekijöitä, karjaa, äläkä mitään, mikä hänelle kuuluu.